viimeiset sanat tyttärelleni. Mulla on 2-vuotias tyttö ja niin kaikki ei ole menossa ihan hyvään suuntaan. Mä kirjoitin ylös. Kun pidän sinua sylissäni ja silitän valkoisia hiuksiasi, haluan sanoa sinulle jotain tärkeää. Ja vaikka sisälläni paistuu tuska, sinä saat minut aina takaisin kiinni elämään. Sanoillasi ja hymylläsi. Katselet minua isoilla silmilläsi, joissa on vain viattomuus, luottamus ja usko. Hyräilet hiljaisella äänellä jotain tarhassa oppimaasi lastenlallatusta. Minä olen elänyt, nähnyt ja tiedän. Sinä et edes osaa puhua kunnolla. Toivon kuitenkin, että painaisit nämä isäsi sanat mieleesi. Elämä alkaa vitusta ja päättyy kuolemaan. Eli veren, paskan ja kusen läpi sinä olet itkien ja oksentaen tähän maailmaan tullut. Eikä tästä maailmasta pois lähteminen kovin paljon ole näyttänyt tunnelmaltaan eroavan. Jokainen ihminen tulee haluamaan sinulta jotain, eikä mikään ole silloin ilmaista. Jos jotain saat ilmaiseksi, on varmaa, että takaisinmaksu on edessä. Elämäsi ensimmäinen hetki, jolloin tajuat vapauden hävinneen ja lapsuuden loppuneen, tulee hyvin pian. Tulet istumaan peruskoulun ensimmäisellä luokalla ensimmäisenä päivänä, ja kun lallatat, kuten nyt, sinut tullaan vaientamaan, ja jos et ymmärrä miksi, sinua tullaan rankaisemaan. Tässä kohtaa alkaa sinun taistelusi. Taistelu luonnotonta järjestelmää vastaan, joka yrittää traumatisoida kehosi ja mielesi niin, että pian syöt päivittäisen pillerisi, että pysyisit mahdollisimman miellyttävänä. Kukaan ei tule koskaan välittämään siitä, miltä sinusta tuntuu, vaan siitä, mitä sinä saat aikaan, kuinka sinut lasketaan ja millä numerolla arvostellaan. Hyvin pian taisteluasi vastaan kääntyy useampi ihminen. Joudut tarkkailun alaiseksi, koska jos vanhemmat eivät ole sinua nujertaneet, on koulun ja poliisin tehtäväsi. Sinulle tullaan sanomaan, että ei pidä nauraa kovaäänisesti, mutta tärkeänä pidetään neliöjuurta. Ja se ei ole mikään duploleikojen hassu puu, vaan jotain niin kuin miinuslasku tai jotain. Koska toivon, että et koulussa kuuntele ketään, et koskaan. Pidä koulukirjasi avoinna, mutta kansien välissä paperi ja kirjoita oma kirjasi. Niin sinä opit ymmärtämään itseäsi ja näet ystäviäsi muuttuvan arvostetummiksi, suositummiksi, kehutummiksi. Tämä on harhaa, joka perustuu kilpailuviettiin. Tulet kokemaan, miten sinulle tullaan rakentamaan kilpailu ystäviäsi vastaan. Teille annetaan numerot, jotka eivät tarkoita yhtään mitään. Elämässä hävinneet ihmiset ja pedofiilit ovat vain hakemassa laitoksiin, joissa saavat kostaa epäonnistumisensa lapsille. Moni heistä nauttii tästä prosessista suunnattomasti ja valmis aiheuttamaan elämäänsä jatkuvaa harmia, vihaa ja kipua. Tarvitset rohkeutta ja voimaa, sillä he ovat sinua metrin pidempiä. Ja sinun perspektiivistäsi katsottuna he ovat fyysisesti vaarallisia ja käyttävät tätä keinoa manipuloidakseen itselleen lisää auktoriteettia ja sinuun lisää pelkoa auktoriteetteja kohtaan. Siinä on kyse pelkästään sadismista. Se on seksuaalinen termi, jossa ihminen kokee kiimaa aiheuttaessaan mitä tahansa pahaa toiselle ihmiselle. Tulet olemaan näiden kiimaisten sikojen ympäröimä koko pakollisen rangaistuksen ajan. 9 vuotta. Tiedätkö? Niin paljon ei saa vankeutta edes ensimmäisen ihmisen murhaamisesta. Monihan murhaa isänsä. Siitä saa 3,5 vuotta vankeutta. Ota selvää näistä tärkeistä asioista, sillä ajattele, miten pieni aika se on verrattuna siihen, että koko elämän joku aiheuttaa sinulle tuskaa.
Luokkatoverin, jotka eivät ole tehneet itsemurhaa, ovat monet murhanneet juuri isänsä. Mikäli isäsi on nielaissut menestymisen ja ahneuden koukun, hän tulee pilaamaan elämäsi hyvin julmalla tavalla. Nuoruudessa naapurimme yritti tehdä luokkatoveristani ammattilaisjääkiekkoilijaa ja haki silloisesta Neuvostoliitossa anabolisia steroideja kasvattaakseen 10-vuotiaan lihasmassaa ja palautumiskykyä. Ystäväni pää turposi niin isoksi, että häntä alettiin haukkoa vesipääksi. Kun isä vielä 5 vuoden päästä piikitti ystäväni hormoneja, oli ystävästäni tullut lähes Sakari Kuosmosen kokoinen mies, ja yhtenä päivänä hän kuristi isänsä yhdellä kädellä, toisella kädellä hän sanoi syöneensä banaania. Raha ei tuo onnea. Minun luokallani oli poika, joka kuului yhteen Suomen rikkaimmista suvuista. 9 vuotta koulua, eli juuri silloin, kun koko elinkautinen on juuri lopussa, murhasi tämä poika itsensä lyömällä itseään useita kertoja saksilla kurkkuun kylpyammeessa. Sellaista lahjaa älä jätä ainakaan äidillesi viimeiseksi kohtaamiseksi. Sillä vaikka suvullamme on vahva psyyke, meillä jokaisella on aina olkapään takana se hahmo, joka koskettaessaan takaraivoamme saa järjenvalon himmenemään. Ja näitä alastomia ihmisiä, kun poliisit heitä keräävät kinoksista mölisemästä, tulet vielä näkemään niin paljon, että uutuuden viehätys katoaa muutaman kerran jälkeen. Aina siihen kerääntyy joku remmi maaseudulta kamerapuhelimineen. Maalla ihmiset ovat oppineet tappamaan itsensä alkoholilla ja ripustamalla itsensä kivasti pihakoiluun. Siellä se on tapa. Äidit pukeutuvat mustaan, avonaisella arkulla nyyhkäistään, ja sen jälkeen kaikki ovat yhdessä viinaa ja muistelevat, että teki se joskus jotain muuta kuin joi äitinsä eläkkeen ja että nyt se on paremmassa paikassa. Tätä hulluuden määrää, mitä kaupungissa on, sitä he tulevat katsomaan. Sama kuin Intiassa. Kylien miehet tulevat katsomaan bikineissä makaavia länsimaalaisia. Se on kaikki vain sirkusta. Sinne pelleksi älä itseäsi tee. Muutenkin itseltänsä henkensä riistäminen pitäisi olla vasta suunnitelma C tai D. Sillä kannattaa pitää huolta ystävistäsi, jotka selviävät koulusta järjissään ja itseään viiltelemättä. Älä lähetä heille koskaan postia sähköisesti, sillä se kuitataan jollain ihmeellisellä naamankuvalla, jolla ei ole enää ystävyyden kanssa mitään tekemistä. Kirjoita kirje kynällä, laita se kirjekuori ja vie postilaatikkoon. Nämä ihmiset ovat oikeita ystäviäsi, sillä käsin kirjoitettu kirje muistetaan. Ja mikäli joudut pulaan, nämä ihmiset auttavat sinua. Älä koskaan luota lääkäriin. Yksikään lääkäri ei myöskään luota itsensä eikä toiseen lääkäriin, sillä heidän palkkansa määräytyy usein määrättyjen lääkkeiden mukaan. Näet, kuinka he kulkevat avaimet kaulassa, ja kun katsot tarkasti, näet voimakkaiden kipu- ja unilääkkeiden mainostekstejä remmeissä, joista lääkekaappien avaimet roikkuvat. Mielialaa he korjaavat mielellään, sillä elämme hyvinvointivaltiossa, ja paha olo on monille niin sietämätön tunne, että he syövät päivittäin pillerin kokeakseen jonkinlaista olemassaolon iloa. He valitsevat mieluummin näin, kuin menisivät metsään juoksemaan ja kokisivat elämää. Silloin kun synkistyt, pyydä ystäväsi viemään sinut juoksemaan metsään, sillä kun sieltä tulet, olet taas olemassa. Työskentele henkisyyden kanssa ahkerasti, jos et vielä tiedä, miten se tilanne tulee kohdallesi. Pidä siitä kiinni, sillä se on meidän sisällämme. Sitä ei voi etsiä, sillä jonain päivänä se vain päättää näyttää itsensä. Sinä olet sitä minulle. Ensimmäinen asia, joka on tärkeämpää kuin minä itse. Elämä on verenmaku suussa, valtimoiden nopeus suonissa, kulmakarvat fokusoituneena. Elämä on aina ylä- tai alamäki. Tämän kuulet afrikkalaisessa musiikissakin. Se, mikä on jätetty ihmiselle itselleen, on taito juosta tämän kuoppaisen rinteen läpi ja kieltäytyä ajattelemasta negatiivisesti mistään. Tämä on henkisyyden korkein muoto. Minulta tämä kaikki meni ohi, kun isäni kuoli. Hän ei sanonut mitään eikä laittanut sanakaan paperille.
minua vaivasi syvä välinpitämättömyys ja viha, joiden raivostuttamana tuhosin itseltäni verisuoniakin. Älä syö itseäsi läskiksi, sillä läskit vihaavat läskejänsä, vaikka muuta väittäisivät. Kukaan ei ole onnellinen ollessaan hengästynyt 3. kerroksen kohdalla. Ja jos läskiltä tippuu raha, joutuu hän arpomaan, kumpi tulee halvemmaksi, rahan poimiminen vai perseestä revenneet housut. Tästä syystä maasta löytyy niin usein pieniä kolikoita, harvoin isoja seteleitä. Opi puolustamaan itseäsi verbaalisesti. Mikään ei ole vittumaisempi tunne kuin tajuta kotona, että sille olisi pitänyt sanoa sitä ja sitä. Se on kuin haava aivoissa, jonka kanssa mennään nukkumaan. Opi puolustamaan itseäsi myös fyysisesti, sillä on olemassa ihmisiä, jotka pelkäävät, että joku koskee heihin. Harjoittele niin paljon, että kun joku kiimainen sika ei ymmärrä sanaa ei, anna aluksi tulla pari lyöntiä läpi suojauksesta, niin pääset siihen primitiiviseen tunnelmaan, jonka intiaanit hakivat juoksemalla ympyrää, kunnes adrenaliini oli niin tapissa, etteivät he päänahan leikkaamiseen tarvinneet primitiiviä ja muita luusereiden paskoja, joita toisen maailmansodan häviäjät hakivat ja ryöstivät apteekeista. Ihminen on hyvin reikkorakenteinen. Opettele siis pehmeät kohdat, joista pääset sisään vaikka avaimella, kuten ovesta. Ihmisellä voi herkotella. Ymmärrä tämän joskus, sillä jokainen meistä saa joskus turpaa. Älä kanna asetta, sillä silloin et luota itseesi. Harjoittele enemmän. Älä käytä korkokenkiä, sillä ne ovat turhamaisia, pilaat jalkasi, ja ennen kaikkea näytät niillä, että jos lähdet karkuun, niin sinut kyllä saa kiinni. Kauneus ei tule vaatteista, vaan katseesta. Ja katse ei parane kirjoja lukemalla, vaan näkemällä. Maailman rajat ovat ihmisen keksimiä. Älä kunnioita rajoja. Koe syvästi se myötätunto niitä ihmisiä kohtaan, jotka suljetaan muurin taakse. Keksi oma toimintamallisi. Älä tee sitä niin kuin minä, sillä päädyt vain vankilaan ja eristyksessä tatoit itsesi täyteen kuvia, jotka muka muistuttavat sinua vapaudesta ja sitä, kuka arvoiltasi olet. Kun pääset vankilasta, olet kaikkea muuta kuin tatuointisi. Hanki lyijykynä ja paperi. Piirtäminen niillä on paljon helpompaa. Jos kuva onnistuu, se voi heittää roskiin. Mitään muuta eroa näillä kahdella asialla ei ole. Tatuoinnin ottaneet väittävät sen edustavan jotain heissä. Tämä on vain selittelyä, sillä sellaisen paskaisen olkapäätehryn kanssa on sitten vain elettävä. Annoin nimeksesi Ruth. Sinä olit juuret kiinni elämässäni. Suurin opettajani. Nyt minä voin mennä pois.